silmällä hyppittää paljon päätä näkee, että ei ole tällä timelapsella tämä, että tämä menee onnistuu tämä nauhoitus. Nyt minä voin ottaa tämän pois. Joo, kohta teillä on siellä Suomessa vaalit edessä ja tämä, kun tulee ulos tämä video, niin ne maalit on mennyt ja tuota, mekin saadaan tässä, meillä on semmoinen ongelma ollut täällä, kun tuota, puutavaraa tarvitaan lisää ja nyt saatiin maalit, ne on elähätti nämä tuolta maalit, ne kävi tuota tuo pako ja sitten nyt sen tuota, tämä minun anoppini niin kävi ostamassa ja tuota, minulla on tarvikeaineet aika lailla koossa nyt ja tuota, niin jo tuota, puutavara on tuolla, siellä ei ole se omistaja paikan päällä ja ne ei ne uskalla ne työntekijät antaa sitä tavaraa, vaikka ne olisi rahaa maksaa ne ja kaikki, mutta ne ei uskalla antaa ja tuota, ne lähti tänä päivänä kyselemään, että eikö se ole mitenkään mahdollista, että ne voisi antaa sen tavaran, mutta voisi jatkamaan tätä rakentamista. Ja tuota, että tietysti, täällä on niin monta ihmistä odottamassa nyt, että saadaan tuota, tämä työalue. Ja tuota, mutta se on nyt kiinni siitä, että uskaltaako ne antaa sitä puutavaraa. Ja tuota. On kyllä erikoinen tilanne sinänsä. Ja tuota. Mutta maailmassa kaikkihan on niin kuin erikoista. Ja yleensä niin kuin asiat menee niin kuin pääsääntöisesti aina pieleen, kun ihminen jotakin tekee. Että se onnistumisen prosenttihan on yllättävän pieni, mikä niin kuin menee oikein asiat. Asiathan menee suurimmalta osiltahan menee niin kuin pieleen. Ja tuota, tämä Ukrainan sota, niin tämähän on niin kuin kaikista pahin pieleen meneminen niin kuin kaikilta osin. Kaikki mitä siinä on tapahtunut, niin on suurimmalta osalta mennyt pieleen. Ja siitä se uusi uutisointi, niin se on tuota, niin järkyttävintä, että tuota, mitä siellä on tapahtunut. Ja tuota, näitä Ukrainan miehistötappioita on niin kuin systemaattisesti niin kuin peitelty. Ukraina ei anna niitä tietoja ulos, mutta sen minä voin sanoa niin kuin suomalaisille poikamiehille, että teille tästä on etua jonkun verran, että sieltä Ukrainasta vapautuu meinaa niin paljon naisia. Siellä on kuollut niin paljon miehiä ja ne on pleskiä ja sitten semmoisia nuoria naisiakin varmaan, että tuota, niin suomalaiset poikamiehet kyllä hyötyy varmaan sitä tilanteesta sitten, että sieltä on tuota, kun ne naiset, niin tuota, nekin tarvitsee jonkunlaisen miehen itselleen, niin, tuota, niin sieltä varmaan vapautuu reserviä. Ja. Mutta se, että se, niin kuin se Ukrainan sotahan lähti silleen, että kun Venäjä vaati sitä, että Ukraina ei liity NATOon ja sitten niille venäläisille vähemmistöille, että niitä kunnolla kohellaan, niitä ei ammuskella siellä Donbasissa tykillä ja muutenkin, että niiden kieli on yhtä tärkeä. Että niin kuin ajatellaan, tämä Zelenski ei puhu itse ukrainan kieltä, se puhuu venäjää. Se ei ymmärrä juuri yhtä ukrainaa. Ei ole muutamia sanoja varmaankin, mutta ei ymmärrä. Ja nämä on systemaattisesti ajanut tämä venäjän kielen asema alas sieltä. Tätä Putin vaati. Ja tuota, tämä oli tämä silloin, kun ne ukrainalaiset siinä oli. No, ne oli aika tuota, kun amerikkalaiset on niitä siellä opastanut ja tuota, sotilaallisesti niitä neuvoo koko ajan. Koko tämän sotaretkin ajan, niin niillä on se kansallismielisyys siellä noussut ja siellä on sitä natsiporukkaakin aika paljon. Ja tuota. Ja sitten siellä on näitä ulkomaalaisia taistelijoita, jotka on palkkasotilaita ja sitten monesta maasta on tuota, niin kuin Puolastakin on mennyt armeijamiehiä sinne, niin on vaihtanut vaan Ukrainan tuota, asepuvun päälle ja taistelleet siellä. Ja tuota, niin kuin Puola on semmoinen, että Puola haluaisi erkaantua nyt tästä NATO tuota, maista sillä, että ne haluaisi lisää maata sieltä Ukrainan puolelta. Niillä on semmoinen historiallinen semmoinen
sanotaanko rasite siinä suhteessa, että ne on menettäneet sieltä jossakin vaiheessa maita, jotka niin kuin kuuluisikin ehkä Puolalle ja ne on nyt Ukrainalla ja ne haluaisi ehkä ne takaisin. Puolalaisten ymmärtää sen jo, että tämä sota on niin kuin menetetty. Mutta puolalaisilla on niin kuin semmoinen ajatus, että ne haluaa sen, mitä ne on, ne maat ja ne alueet, jotka ne tahtoo sen, ne haluaisi puolustaa niitä. Mutta amerikkalaiset ei anna siihen luppaa tietenkään, kun siitähän tulisi sitten niin kuin kolmas maailmansota. Että ne ei anna siihen lupaa. Tämä lähti tämä sota käyntiin tosiaan siitä, että nämä venäläiset, ne oli 200 000 miestä siellä, pikkujoukot ja jotakin semmoisia aloittelijoita, niin ne harjoitteli siinä rajalla. Jenkit tiesi, että ei niillä semmoisella määrällä sitä maata vallata, että sitä tarvitaan niin kuin ihan oikeasti liki miljoona miestä. Ne tiesi sen ja ne kertoi tämän tietysti ukrainalaisia. Ukrainalaiset isotteli koko ajan ja ei ollut ollenkaan mitään neuvotteluhalukkuutta. Ja pideni halusi, että nyt venäläisiä opetetaan. Ja ne ajoi Putinin semmoiseen nurkkaan, niin kuin rotan nurkkaan vähän poliittisesti. Ja Putini päätti sitten hyökätä ja nämä länsimallat oli sen jollakin tavalla valmistellut sieltä. Niillä oli varmaan vakoijia ja muuta semmoisia rahapussikäjäisiä, jotka Valko-Venäjällä sitten täällä on rautatieläiset, jolle ne maksoi varmaan rahaa. Että niin kuin se kiekkas kärki meni sinne lähelle Kiovaa, niin se polttoaine, mikä piti tulla niihin panssarivaunuihin niin Valko-Venäjän kautta, niin se pääsi kas kummaa, ei päässytkään perille. Siellä jotkut maksoi niille rautatiolaisille, että se polttoaine jäi sinne jumiin. Ja nyt kun se hyökkäyskärki oli lähellä Kiovaa, niin niillä loppui polttoaine kesken niistä. Ne jäi sinne tienvarteen ja se kalusto ja siellä oli 70 kilometriä pitkä se roika. Polttoaine loppui ja ne hylkäsi sen kaluston. Tämä ei muuta kuin takaisin kaluston. Niin jos ne olisi saanut sen polttoaineen niin kuin normaalilla tavalla, kun ne oli suunnitellut, niin ne olisi sen Kiovan vallanneet, ottaneet itselleen. Ja se olisi se sota todennäköisesti, se olisi saattanut loppua siihen. Että ainahan, koskaan ei tiedä, että jos se hallinto lähtee karkuun, niin sehän voi siirtää eri paikkaan. Ja vaikka tuommoinen Kiovakin olisi vallattu, niin se hallinto olisi sitten jollakin muulla paikkakunnalla jatkanut sitä toimintaa. Että näin olisi voinut käydä. Mutta tässä on niin kuin huomioarvosta se, että tehtiin niin järjetön vahinko muutamien ihmisten taholta. Ja ne on, nämä Biden ja Zelensky on niin kuin ne suurimmat syylliset ihan varmuudella. Mutta nyt siinä käy silleen, että niin kuin tämä Bidenin hallinto, niin sieltä koko ajan työnnetään semmoista tietoa, disinformaatiota, että Ukraina pärjää ja Ukraina voittaa sovaa ja neuvotella ei pidä. Silloin heti kun se alussa oli se Turkissa, kun ne neuvotteli, niin ne torppasi sen välittömästi. Britannia ja USA torppasi sen, että neuvotella ei saa yhtään. Ja nyt on siinä tilanteessa, että niillä on ammukset lopussa siellä melkein. Se on semmoinen asia, eli kattokaapa nyt, kun siellä on semmoisia ihmisiä, jotka ei niinku usko eikä ymmärrä tätä, mitä minä ymmärrän. Niin tämä sota on juhannukseen mennessä loppuun. Ukraina häviää tämän sovan. Se mikä tässä on tosissaan se pahinta, että ihmishenkiä on menetetty hirviä määrä ja Euroopan talous on saatu semmoiseen kuntoon. Se on ihan oikeasti kuralla. Ja amerikkalaisten talous on kans kuralla. Tämä pankkikriisi, joka nyt sieltä Jenkeistä lähti, siellähän kaatui heti ensimmäisen viikon aikaa 190 eri pankkia. Niin se leviää tänne Eurooppaan varmuudella ja täällä tujetaan pankkeja aivan järjettömällä määrillä ja nämä italialaiset pankit on helisemässä. Ja
kattopa kohta, niin, niin taas kerätään kohta rahaa. Uurahoituskierros. Ja suomalaisilta otetaan oikein kunnon panosta siihen, että pelastetaan näitä italialaisia pankkeja. Ja sitten tietenkin niin tuota, vaihtaan monen muunkin asiaan. Että tuota, ja Suomi on semmoisessa velkakurjimuksessa. Ihmiset ei ymmärrä sitä. Se ei ole se 140 miljardia se, kun niillä on tuota, semmoisia lisäksi, tämän lisäksi, ne on kirjoittanut semmoisia sopimuksia alle, jossa ne on antaneet takuut. Siellä on järkyttävää määrää takuita, jotka tulee maksuun. Te muistatte näitä tuota demari tuota Urpilainenkin, joka silloin aikanaan niin tuota, se sanoi, että joo, että kun Kreikalle annetaan sitä rahaa lainaa, niin tuota, he ovat tehneet semmoisen sopimuksen, että se periaatteessa he saa niin kuin voittua siitä, kun ne lainaa Kreikalle rahaa. Mä en tiedä, oliko se niin typerä, vaan valehteliko se päinnäkyä suomalaisesti. Jompikumpi. Mun velipoika, joka ymmärtää paljon näistä vanhempi velipoika näistä termiineistä ja tuota, aikanaan kun me tästä juteltiin, niin hän sanoi, että ne on semmoisen rahoitusinstrumentin koonneet pystyyn, jota ne ei niinku kukaan edes ymmärrä, mitä ne tarkoittaa. Eli... Joo, nyt ruvettiin tekemään näitä siinä kuusetta tekkiä. Tähän tuli semmoinen laita tähän molemmille puolelle. Se tekee upotukset tuolla ja tuota... Ja sitten me vielä tuossa lähdettiin... Oli tämmöinen niin huono tuuri, kun Sarai lähti käymään tuolla sillä hammaslääkärin reissussa, niin tuota... Niin se oli antanut liian vähän rahaa noille pojille, niin tuota, pääsi käymään niin, että ne joutui lähteen takaisin tuonne kaupunkimaihin katselemaan yhtä tätä kaksikomponenttiliimaa lisää, niin moottoripyörällä käymään nyt. Että tässä nyt sattunut vähän vaikka monenlaista. Kyllä tämä pelillä edistyy hittaa tämä homma. Toivottavasti tämä on valmis, että minä pääsen kalalle sitten ennen kuin... Tässä on miettinyt, että kun tämä olisi niin mukavaa ajaa tämmöinen niin Suomeen joku kerta, mutta tuo vaimo pelkää merta niin paljon. Niin minä lähtisin, jos minä olisin tässä niin kuin poikamies, niin mä ajasin suoraan tämän niin kuin kotia. Ajattelin, mutta kun vaan hyppäsin kyytiä ja turaattelisin koti Suomeen tämän pohjan. Mutta tässä on tämmöinen ongelma. Että mä entä pikkusen kun rupeaa valtakeinumaan, niin silloin rupeaa pelottamaan sen verran, että se ei ole kerta kaikkea. Se on niin pitkä aika, minä yksin kehtaan lähteä. Eikö se anna mulle vaimon lupaa yksin, että seilaamaan katua. Vaikka pystyisin kyllä hyvin seilaamaan. Joo, tällä kaverilla tapahtuu. Tämä on hyvä puusakamma kaveri. Tuo taltta ja tuota vasara, niin se on vieläkin se on ihan hyvä tapa tehdä, että tuota, vaikka tämä on mitä kaiken maailman sähkökonneita tehty, mutta tuota, kyllä se vaan nuillakin tapaa. No niin, katsotaanpa vähän päästä missään, kun saadaan edistymään tämä asia. Niin. Yllättävän nopeaa tulee tuota jälkiä. Tapahtuu tuolla kaverilla, että se on ammattimies kyllä. Viimeisen päälle ammattimisen. Semmoinen kova tekemään muutenkin, se ei viivyttele. Niin kuin. Tässä on mulla ollut muuta pari kaveria muuta, mutta ne on ollut vähän toinen oikein patalla. Niin, tämä on tuota. Minä olen vähän antanut sitten ekstra palkkaa vähän sitten vähän mielissä. No niin, eipä mitään. Hei. Joo, siinä tuli toinen laitettu valmiiksi. Ja tässä on tämä toinen tuota... Kansa. Siinä pannaan tuo painevälli ja tuolta ulkopuolelta naulata, mutta minulla on kuparinaulalla. Tai messinkiä, niin tämä on. Ja mä täällä katsomassa, että täällä on mielet makkaa selällä. Tein vähän restin.
I no, think we're not. I think it that they're working, but they're resting. Salari running, men resting. No, we're not resting. We're still working. Okay, Tom Tom, do you make you this funny video? But this Sarah saying that if you want to make a funny video, I make it and she editing for you. Do you want to make it? Yeah. Okay, let's start to do it now. Talking something funny. But I think Ate, I have a video that we... Yeah, but with the editing, then you're making something like... I filming if you want that I filming and you can talk in something funny and then you know see editing. And then you don't have to work in anymore because you're getting so much money in this YouTube. Maybe later. Okay, later we yeah, film maybe it. Later.